Moi! Tervetuloa Joka Muija Meikki-kanavalle. Mä oon Taru. Sä löydät mut YouTubesta nimimerkillä Juillet. Tällä videolla me testataan ja arvostellaan Jaclyn Hillin The Vault Collectioniin kuuluva Bling Boss paletti. Katso tää video ehdottomasti loppuun asti, niin saat tietää mitä kaikkia kommelluksia tän paletin kanssa kävi. Kuulet mun mielipiteet tästä paletista ja voit sitten vaikka sen perusteella päättää, kannattaako tätä palettia hankkia. Aloitetaan ensimmäisellä sävyllä. Tämän sävyn nimi on Hush Hush. Käytetään Hush Hush-sävyä ihan perinteisesti tuonne pohjalle häivytysluomiväriksi. Mennään tuolla samalla Hush Hush-sävyllä myös tuonne alalinjalle. Ihana kylmiä sävyjä, yeah! Tää paletti on ollut aivan ehdottomasti se, jolta mä odotan kaikista eniten näistä kaikista The Vault-kokoelmaan kuuluvista paleteista. Tää Bling Boss on niin mun tyyppinen paletti. Mä rakastan näitä sävyjä tässä vaiheessa jo niin kuin aivan totaalisesti. Lila, ihana lila ja näyttää niin lupaavalta jo tässä vaiheessa. Kaikki nämä tämmöiset burgundin punaiset ja sitten nämä shimmerit vielä kaverina. Varsinkin täällä nurkassa tää Berry Treasure. Mä niin toivon, että tän kanssa ei tuu mitään ongelmia. Mä niin toivon oikeasti, että tää on mahdollisimman hyvä paletti, koska mä oon oikeasti aika innostunut nyt tekemään tän meikin. Joten let's hope for the best. Seuraava sävy sitten tästä paletista on aivan ehdottomasti tää Rockstar. Ja lähdetään tuolla Rockstar-sävyllä sitten rakentamaan tätä silmäluomen värimaailmaa. Aivan älyttömän ihana sävy. Tuollainen tosi niin kuin mustikkainen sävy. Tosi hyvin tulee toi pigmentti tuolta luomiväristä esille. Mun täytyy itse asiassa myöntää, että mä jätin ihan tahallani tämän paletin viimeiseksi, koska mä odotin tota palettia kaikista eniten näistä 4. Ja jotenkin se, että mä saan kokeilla sitä mun kaikista lempparijuttua siellä viimeisenä, niin se on niinku saanut mut jatkamaan tätä 4 videon sarjaa nyt tänne ihan viimeiseen videoon. Niin jotenkin tää on vähän semmonen niinku palkitsemisen hetki, toivottavasti. Jos ei toi nyt mokaa jotain toi paletti, mutta siis I like this already! Sitten blendaillaan tuolla samalla isommalla sudilla, mitä laitettiin ensimmäistä häivytyssävyä. Okei, pientä varisemista havaittavissa. Mulla on nyt muutenkin näköjään vähän ongelma tämän silmän kanssa. Mulla meinaa tuolta nyt ihan väkisin toi silmä vähän valua. Mutta mä en nyt anna sen häiritä. Kuivu bitch! Okei. Seuraavaksi lähdetään laittaa sitten täältä ylänurkasta tätä vähän tummempaa Mystic-sävyä tuonne ulkonurkkaan. Ja otan sitä tällä samalla pakkaussudilla, millä äskenkin mentiin tuolla luomivaos. Tää on niin samanlainen sävy, mutta mä silti tykkään siitä. Mitä ihmettä. Alaluomilinjalle mennään tällä punertavan sävyisellä Sparks-sävyllä seuraavaksi. Mä käytän tästä tämmöstä Kiksin omaa suttaussivellintä. Ja häivytetään rajat sitten tuolta alhaalta. Jotenkin tosi niinku omanlainen toi punainen Sparks-sävy. Okei, koska tää tilanne saattaa nyt vaikuttaa pikkusen sotkuselta tässä mun silmäluomilla, niin me mennään ihan perinteisellä cut creasella. Saadaan sillä tavoin sitten niinku toi luomivärin täyspotentiaali valjastettua ja katsotaan mihin toi paletti oikeasti pystyy. Tällä kertaa mä käytänkin ihan Essencen tämmöstä 2-in-1 eyeshadow ja primer pohjaa. Tää on huomattavasti paljon vaaleampi kuin toi mitä mä yleensä käytän, niin ajattelin, että kokeillaan tätä. Mä haluan, että toi cut crease on mahdollisimman pyöreä. Ei lähdetä nyt ihan koko liikkuvaa luomea tossa katkaisemaan, vaan tehdään tommonen half cut crease.
Seuraava sävy on tää ihana tummanruskeen vihertäviä shimmer-hippuja sisältävä Buried Treasure. Laitetaan tätä myös tuonne ulkonurkkaan. Katsotaan miten se käyttäytyy ton cut creasin kanssa. No kyllä siinä ainakin pigmenttiä on. Niin paljon, että ripajaa poskipäille. Okei. Mä en tiedä kuinka hyvin se näkyy sinne, mutta siis tämähän on niinku mustaa. Tää ei oo nyt. Mitä nyt niinku tapahtuu? Herra Jumala, mistä tuo tuli? Universumi yrittää nyt sanoa selvästi mulle, että hei ämmä, tänään et kuule naamaas laita, että siitä ei tuu mitään. Lopeta. Tosi tummaa. Mä toivon, että te näette noi todella minipienet shimmer-hileet siellä mukana. Mä näen ne niinku itse silleen just, kun mä niinku kääntelen päätäni ja katson oikein tarkasti, mutta siis... Jotenkin nyt tää juttu ei nyt niinku mätsää. No, yritetään selviytyä tästä asiasta ja katsotaan miten se meinaa, kun sitä vähän blendaa. Okei, kyllä se shimmer nyt on siellä, mutta... Okei, jätetään nyt tämä puoli kypsymään tonne ihan rauhassa. Mä siirryn nyt tohon toiselle puolelle ja kun tää silmä tosiaan ei niin kuin kyynelehdi, niin katsotaan mitä toi luomiväri sitten meinaa niin kuin tästä. On se kyllä niin pirun tummaa. Jos mä nyt oikeesti niinku tarkasti katon tätä pannua tässä, niin tää näyttää tässä pannulla melkein niinku semmoiselta duochromiselta. Elikkä se vivahtaa kahteen eri sävyyn riippuen siitä kulmasta, kuinka valo siihen osuu. Näin kun mä katon sitä, niin se näyttää niinku ruskealta, mihin on kultaisia vihreitä pieniä hippuja. Ja kun mä katon näin, niin se näyttää tosi viinin punertavan marjaasen ruskean punertavalta, jos tää nyt yhtään niinku auttaa asiaa, mutta siis tää efekti ei todellakaan niinku toistu tuolla luomella. Ja voi mä säästin sut viimeiseksi. Et oo tosissas. Kattokaa nyt. Tosi loistava luomiväri. Voi oikein oikeasti. Tässä on mustat rannut, samaten nenänpielessä ja joka paikka. Joo, pieni hetki mä nyt kyllä korjaan tämän tästä. Joo, tuo sävy on sitten aivan totaali susi. En voi suositella ketään oikeesti dippaamaan omaa sutiansa siihen. Älä tee sitä, sä pilaat sun naamas. Mä oon niinku todella pettynyt. Siis mä yritin nyt äsken pikkusen saada niinku tätä damagea tästä piiloon, mutta kun vaan ripajaa lisää jatkuvasti poskipäille, niin mä näytän aivan pandakarhulta. Mä en aio nyt enää koskea tähän Buried Treasure-sävyyn. Pitäköhö tunkkinsa? Yritetään nyt tehdä jotain tälle. Se on vielä kaiken lisäksi kahden niin kuin läntikäs tuo koko helvetin luomiväri tuolla. Voi oikeasti ihan suomeksi sanottuna, koska mä odotin niinku aivan kaiken tältä. Mun niinku maailman lempparivärit, niin ei, kun me nyt vähän painetahan näitä aivan persettä, niin aivan se ja sama. No ei oo aivan sama mulle, mä maksoon tästä. Tai itse asiassa mä en maksanut tästä, vaan mun poikakaveri maksoi. Kiitos rakas. Mennään nyt takaisin tohon Mystic-sävyyn. 5 luomiväriä testattu nyt tästä paletista. Seuraavaksi testataan tätä Gem-sävyä tästä, joka on tämmönen tosi kaunis, ihanan syvä purppura. Okei, tää luomiväri toimii taas ihan niinku pitääkin. Tuota sävyä kyllä aivan ehdottomasti tuun käyttämään myös myöhemmin. Seuraavana sävynä otetaan tätä Ballsy-sävyä tästä alhaalta. Tää on tämmönen aika perinteinen ruusukulta.
Kyllä se toimii vaan paremmin sormen kanssa, toi sen verran kermanen toi Ballsy-sävy. Ja se toimii itse asiassa yllättävän hyvin ton lilan kanssa tossa yhteen. Joo, kyllä musta nyt tuntuu siltä, että me ollaan takuttu tän paletin kanssa ihan tarpeeksi. Mä palaan ihan just rajausten ja irtoripsien kanssa. Älä kato vielä minnekään, ihan kohta annan tästä viimeiset mielipiteet. Ripset on tälläkin kertaa Dollasisin ripset. Menin tällä kertaa vähän tämmöisellä naturaalimmalla ripsivalinnalla. Tän mallin nimi on Tiana. Seuraavaksi laitetaan sitten vähän poskipunaa. Tää on Makeup Revolutionin Blushing Hearts-sarjasta Candy Queen of Hearts. Highlighteriksi tällä kertaa laitetaan BH Cosmeticsin Black Light Highlighter paletista sävyä Illusion. Oikein huolella nyt. Kuten tavallista, niin mä aion tehdä mun huulet nyt sitten tämän videon ulkopuolella. Mä aion käyttää nyt NYXin tämmöstä Extra Creamy lipstickiä ja tämän sävyn nimi on Thalia. Siihen päälle mä aion testata nyt Byssin Metal Lips Cream lipstickiä. Tämän sävyn nimi on Violet Patina. Ja rajaukseen käytän ihan NYXin huulten rajauskynää. Mä tuun ihan just takas. Brutaalit mielipiteet nyt tästä Bling Boss paletista. No jos totta puhutaan ja vähän niinku avataan tätä tilannetta, niin kaikki muuhan tässä niinku toimi tosi hyvin, paitsi tämä yksi pääsävy. Mä aion henkilökohtaisesti vetää tuohon päälle teipin, että mä en ihan oikeasti niin kuin koita tuohon sävyyn enää kertaakaan, koska se aiheutti totaalisen katastrofin tällä videolla ja tähän meikkiluukkiin. Mulla on tälläkin hetkellä nähtävissä silmien alla tummuutta. Osaksensa se johtuu varmasti myös siitä, että mulla oli niinku ongelmia mun oman silmän kanssa, joka vuoti. Lopputulos on silleen toimiva. Mä tykkään näistä sävyistä ihan niin kuin oikeasti. Tää itse meikkiluuk on nätti, ei siinä niinku mitään, mutta ne kaikki ongelmat, mitä tämä yksi sävy ihan oikeasti aiheutti mulle, niin oli ihan tarpeeksi muuttamaan mun mielipidettä tätä palettia kohtaan. Mä odotin tältä niin paljon. Ei pitäisi ajatella silleen, että yksi asia niinku pilaa koko homman täysin. Ei pitäisi ajatella niin. Mutta totuus on kuitenkin myös se, että tää Ballsy-sävy tässä alhaalla ja sitten tää Bling Bling täällä ylhäällä, niin ne on ihan oikeasti tosi samantyyppisiä. Mä en nyt osaa sanoa vielä tästä Glitz ja Glamista. Me swatsataan se ihan just, mutta muutoin mulla ei oo näistä mattasävyistä mitään valittamista. Mä tykkäsin tästä Hush Hush-sävystä, koska se on erilainen tommonen pohjasävy. Me voitais nyt sitten swatsata noin loput sävyt, mitä ei tässä videolla vielä testattu. Ensimmäisenä nyt vaikka toi Pizzazz. Tällainen jännä punertava. Tosi nätti sävy. Sitten seuraavaksi toi Glitz and Glam. Ehkä vähän tällainen peigempi, mitä toi Ballsy ja Bling Bling. Vedetäänpä se vaikka tohon. Tosi hyvin sopisi ton Hush Hush-sävyn kanssa kaveriksi pelkästään. Mä haluaisin tehdä tästä Vault Collectionista yhden semmosen videon, mihin mä käytän joka ikistä palettia yhteen luukkiin. Kerro mulle tuolla kommenttikentässä, mitä saisit mieltä. Haluaisitko sä nähdä semmosen videon? Kiitos, kun sä taas tulit tänne Joka Muija Meikki-kanavalle. Ensi sunnuntaihin. Moikka!